tuossa ottaa puolia vähän näin päin. Noin. No nyt on hyvä. Odotellaan vielä, kun sieltä alkaa tulee katselijoita. No niin, nyt siellä on kaksi katselijaa. Katsotaanpa, jos mä saan teidät esille täältä. Ja Yrjö Hallikainen ensimmäinen. Moi moi. Kukapas olisi seuraava? Siellä on viisi tällä hetkellä. Toivotaan tietysti, että 100 000. Nyt on 6. 7, sehän lisääntyy ihan mukavasti. No niin, eli aloitetaan nyt sitten ihan näin. Ja ei muuta kuin hyvää mennyttä joulua, tulevaa uutta vuotta. Ja tietysti parempaa uutta vuotta kuin tämä vuosi oli kaikille. Niin maanantaita, niin. Heikille kanssa, että hyvää arkimaanantaita. Niin se arki koittaa aina joillekin. Ja niin kuin monet tietävät, niin minullehan se ei koita koskaan enää. Että mulla on aina tätä yhtä sunnuntaita, eli vapaa päivää. Mä oon tämmöinen vapaa henkilö niin sanotusti työelämästä, että on tehnyt oman urani jo ja urakkani loppuun. Tietystä syystä johtuen niin. Niin, en enää ole työelämässä. Mutta toisaalta niin kyllähän mä voin aina politiikkaan, ja sitähän mä oon tässä yrittänyt tehdäkin nyt sitten, että mä oon hypännyt tämmönen harrastepoliitikoksi, tai miksikä sitä nyt sanotaan sitten, voiko näin edes sanoa. Ja torstain jälkeen alkaa 2021, kyllä. Huomenta vaan Heikki. Heikki P. Eli olit kolmas. Joo, eli mennään itse asiaan. Eli niin kuin varmaan moni arvaakin jo, niin jälleen tätä koronahumppaa. Ja on tietysti muutakin, mutta lähdetään ensin tuosta koronasta. Ja näistä rokotteista. Eli niistä mä oon puhunut jo aikaisemmin ja mä en oikein usko, että tämä mikään on sattumaa. Tämä on ihan tehtyä paniikin luomista. Ja, niin eli kun paniikki on saatu luotua, ihmiset on saatu hysteriaan, niin sitten on helppo myydä nuo rokotteet. Ja rokotteita on mennyt nyt valtavasti. Eli jokainen maa on tilannut niitä ihan mielettömiä määriä, ja eihän niitä ole vielä edes niin kuin valmistettu niin paljon kuin olisi menekkiä. Eli todella hyvä bisnes. Ja kuka tämän bisneksen takana? No niin, no mähän olen epäillyt, että se on Gates-kumppanit. Voi olla, että on väärässä, mutta mä en usko, että mä hirveän pielessä olen. Ja sehän tässä nyt on ollut sitten tämän paniikin luomisen syynä, että saada ihmistä rokote myönteiseksi. Ja tässä on ollut paljon näitä foliohattuteorioita. En ota niihin kantaa, mutta mä en oikein jaksa uskoa, että tämä olisi ihan vahinko. Että kun se on sieltä Wuhanista lähtenyt. Täällä on tämmöisiä, mitä mä lueskelin tuosta, niin tämä on tämä SARS-CoV-1 niin kun kanta. On tehty jo vuonna 2003 ja patentoitu myös. Ja sitten se on tehty tämä CoV-2 ja se on päästetty irti sitten siellä Wuhanissa. Taas foliohattu teoriaa, mutta tämähän saattaa olla ihan totta, koska tämä heppu professori, mikä Fortinlaan, ranskalainen, niin hänen pankkitilit, luottokorttitilit ja kaikki jäädytettiin. Eli minkä takia näin tehtiin?
sen takia, että hän puhui tästä asiasta. Ja hän tiesi tosi paljon, koska hän oli kehittelemässä tätä. Ja mä en vieläkään ymmärrä, että miten tämä on mahdollista. Kohta meilläkin varmaan alkaa tulemaan tällainen, että poliisit kolkuttaa ovelle, hyvää iltaa, lähdetäänpä linnaan tai jotain tämmöistä. Toi vietiin mielisairaalaan, tämä ranskalainen heppu. Ja siis mielisairaalaan. Johan tämä vähän sairasta. Ja itse mä en mene ainakaan ottaa rokotetta. Koska mä en ole ihan vakuuttunut vielä. Eli mä mieluummin odotan. Vaikka sitten saisin sen koronan. Mutta mä mieluummin odotan, kun lähden ryntäämään ja ottamaan rokotetta. Siitähän on ollut paljon keskustelua, että se aiheuttaa lapsettomuutta ja näin päin pois. En osaa vielä sanoa, mitä se aiheuttaa, mutta ne näkyy pikkuhiljaa sitten. Siihen tämä varmaan perustuukin, että saadaan noin rokotteet sitten annettu, niin eihän 7-8 vuoden päästä niin kukaan enää kyseenalaista, että hetkinen, miksi näin tehtiin, kun se on vahinko tapahtunut jo. Hups vaan, maailman väkiluku yhtäkkiä pienenee, kun ei synny enää lapsia. Ja sitten tähänhän liittyy kaikkea tämmöistä niin kuin liikkumisrajoitteisiin. Eli nyt jos et ota sitten rokotetta, niin kohta et enää lähde maasta. Joo, ja joku oli pyörtynyt rokotuksen, mä just juttelen kohta siitä. Eli sieltä oli tämä yksi potilas, tämmöinen, joka oli rokotuksen ottanut, niin se oli pyörtynyt, ja sitten se oli villiä teoria, että se on kuollut. Oli tämmöistä ilmoitusta, että se on kuollut, ja hänen niin kuin Facebook-profiili on poistettu ja näin päin pois, mutta se oli kaiket ihan höpö uutinen, koska sen saman jutun alaotsikossa oli, että ei ole kuollut. Eli se kiistettiin. Mutta mikä siinä on totuus? Niin eihän sitä tiedä vielä kukaan. Ja mulla on itselläkin, mulla on tytär sairaanhoitoalalla ja mua pelottaa niin perskeleesti, että jos hänelle annetaan, kun hän on nyt eturintamassa, niin hän varmaan saa sen rokotteen, ottaako ja pakotetaanko ottamaan. Jos pakotetaan, niin saako hän sitten lapsia? Koska mä toivoisin ainakin itse jälkeläisiä ihan mielettömästi. Mä olen olemaan siinä iässä, että musta olisi ihan kiva olla, niin kuin tuossa lukee toi pappala. Musta olisi kiva olla pontuspappa. Mutta sehän nyt on sitten semmoinen juttu, että en minä sille mitään mahda. Koska tämä on mennyt nyt niin pitkälle jo. Ja niin, että tähän on, mikä ne on niin kuin hetken sattumaa. Tämä on pitkän ajan suunnitelma ollut ihan samalla tavalla kuin tämä EU on kaikki nämä jutut. Niin nämä on suunniteltu ja pitkällä tähtäimellä. Ei mikään ole sattumaa eikä vahinkoa. Niin kuin ei toi pandemiakaan. Ja sitten mä olin laittanut tämmöisen kysymysmerkin, että maskit tehottomia. No niinhän ne on, kun eihän ne suodata paljon mitään, että ne on vaan osa sitä bisnestä. Eli kun meillä oli tämä luotu hysteria, sitten saatiin ihmiset ottaa nämä maskit. Se on osa sitä bisnestä, niin kuin mä oon puhunut jo. Sitten tulee rokotebisnes. Niin ja sitten on nämä maskipöntöt vielä, niiden poisvieminen. Eli näiden maskien tuhoaminen. Koska nehän on silleen, että kun niissä saattaa olla se virus, niin täytyyhän ne hyvällä summalla. Ja onko tämä nyt sitten hirveän kauhea tauti tämä meidän korona, vai onko se vaan flunssa?
Niin, ja homma hieno, että joku lääkäri oli ottanut rokotteen ja sanonut, että ei tuntunut missään. Joo, mä katsoin just tänään yhden semmoisen videopätkän. Huomenta, Gisse Apple. Tai iltaa. Niin katsoin semmoisen videopätkän, missä tosiaan nämä otti niitä rokotteita. Ja toisilla ei tuntunut yhtään missään ja oli vain ihan chippadappaduu. Ja sitten oli myös näitä, että oli niin kuin, että siinä ei ollut mitään ainetta siinä putkessa. Eli tästä on nyt hirveän ristiriitaista tietoa taas, että mikä on totta ja mikä ei. Että mä en lähde ottaa kantaa siihen, että annettiinko heille rokote vai ei. Vai oliko se pelkkää feikkiä. Ja sehän voi olla, että vaikka siellä sitä ainetta on, tuo suolaliuosta. Se on hyvin, hyvin vaikea nyt sitten, että yritetäänkö tällä nyt uskotella sitten ihmisille, että joo, ottakaa se rokote, se on ihan turvallinen, meidän henkilökuntakin ottaa sen. Kenellekään ei tapahdu yhtään mitään. Mutta sitten hups heijakkaa näkyy, kun näitä ihmisiä pyörtyilee ja suorissa lähetyksissä. Niin onhan se vähän epäilyttävää. Ja sitten mitä tässä on tehty tämän ympärillä kaikkea, niin se niin kuin heijasteli sitä, että kaikki on kohdallaan. Tässä ei ole mikään oikein kohdallaan. Ja sitten just nämä vouhkaukset, kun saadaan tämä paniikki aikaan, niin miksi sitä tehdään? Miksi sitä niin kauheasti puhutaan. Jaha, sä käytit maskia Töölöntorilla 6.12 iltana. Joo, se on ihan suotavaa. En sitä pois pyyhi saa käyttää, jos haluaa. Itse en ole käyttänyt tätä maskia. Mua lähinnä hymyilyttää nämä ihmiset, jotka kaupassakin ne käyttää sitä maskia ja sitten pitää niitä turvavälejä, niin voi, voi herranlettas. Eli todellakin ihmiset on paniikissa, se on huomattu. Eli kyllä tämä on mennyt tämä propaganda niin, kuin niin nappiin kuin olla ja voi. Suunnitelma toimii, niin kuin mä oon puhunut suunnitelmasta. Niin tämä on ihan, tämä on nyt se, mistä mä puhuin. Mä en tiennyt silloin, sanotaanko vuosi sitten vai puolitoista, kun mä aloin puhumaan, mä kirjoitin, että suunnitelma, #suunnitelma ja jotain. Niin tämä se on. Mä en tiennyt, mikä se oli, mutta tämä se on. Se on tämä, että saadaan ihmiset vouhkaantumaan ja suotuisiksi näille rokotteille. Se on meillä valtava bisnes, kun ajattelee maailmanlaajuisesti, kuinka monta rokoteannosta myydään. Vaikka sanotaan, että valtio kustantaa. No kustantaa, mutta se kustantaa veroista. Ei se tule tuosta noin vaan sormia napsauttamalla, että naps. Valtio kustantaa sitä, tätä ja tota, vaan kyllä se jokainen maksaa. Sinä, minä, hän, me, te, he. Ja sitten tämä vielä, että tämä koronan merkkaamistapa, niin kun nyt on ihan hirveitä määriä siis merkattu, että on koronaan sairastunut, ja sitten tämä koronakuolleisuus ja maailmalla ja meillä, miksi semmoista niin kun annetaan tämmöistä informaatiota, mikä ei pidä paikkaansa, koska siis normaali kuolleisuushan niin, pätee ihan näihin kaavoihin. Eli oliko se niin, että tänä vuonna on kuollut vielä vähemmän porukkaa kuin mitä normaalisti, ja nyt on sentään tämä korona. Eli jos verrataan tilastoja. Mä jossain olin näkevän, oliko se Ossi Tiihonen, kun oli tehnyt näitä. Eli kiitos vaan Ossi, sä teet hyvää työtä, kun sä teet tätä tilastofaktaa justiinsa. Niin vuonna 2020 on kuollut vähemmän porukkaa kuin 19. Ja onhan se aika järkyttävää, että niin kuin meille annetaan tämmöinen mielikuva, että kaikki kuolee, jos ei ota rokotetta. No se on sitä paniikin lietsomista. Ja sitten siellä oliko se Hannu Urvas vai mikä, joku Urmas Tiera. En tiedä, ootko sä joku trolli vai et, mutta mä voin tähän vastata, että hainko mä pörssyjen jäsenyyttä ennen SKH-liittymistä. Kyllä, kyllä hain pariin otteeseenkin. Ja tämähän oli se syy, minkä takia mä sitten lähdin Suomi Ensin ry:hyn ensi alkuun, koska mä en päässyt pörssyyn, tai sieltä ei tullut vastausta. Ei koskaan tullut vastausta mun kyselyihin. Mä lähetin pari kirjettäkin.
Ja silloin mä en vielä kuulunut yhtään mihinkään. Mä olin ihan nobody. Mä olisin vaan halunnut persuihin, mutta mua ei hyväksytty. Sitten mä liityin Suomi ensin ryhyn, josta tuli myöhemmin se SKE. Ja sitten kun siellä alkoi ne sekoilut, niin mä erosin SKEsta. Ja nyt mä oon mennyt takaisin, koska nyt se on niin kuin vahvalla pohjalla taas. Tai vankalla, vankemmalla. Pieniähän me ollaan. Se on totta, mutta kaikki alkaa aina jostain. Niin. Mun mielestä SKE on hyvä, se ajaa mun asioita. Siis ne peruslinjat, isot linjat, irti EU:sta, irti eurosta, fixit. Ja sitten näitä muitakin hommia. Sitten siellä on se ajatteluvapaus. Eli mä kysyin silloin, ennen kuin mä liityin, niin mä saan ajaa omia näitä. Ja onko koronan narraamista aikuisia? Kohtaan on. Mä sanon suoraan, että se on. Juhis on siellä, moikka. Joo, ei moni ei ole päässyt. Ei joo, joo, ja sanotaan näin, että mähän kysyin Lauralta apua ja sainkin, hän lupasi ottaa yhteyttä ja otti yhteyttä. Ja mä olin jossain vaiheessa, mä olin siinä pääpersuissa, eli sinne mä pääsin. Sitten kun mulle sanottiin, että pitää hakea tätä piirijäsenyyttä, että mä pääsisin vaaleihin, niin siellähän piiripomo esti mut. Se ei halunnut mua sinne. En mä ymmärrä minkä takia. Et siellä on jotain, jotka ei tykkää musta. Ja se ei mun jäsenyyden, mutta ei se mitään, se on mennyttä. En mä haikaile. Ei mulla ole mikään tarve päästä persuja. Tämähän on nyt sitten se, että mä tuun syömään persujen ääniä en tahallani, koska mä oon ihan valmis tekemään yhteistyötä. Milloin vaan. Ei persut huonoa. Mutta siellä on ne, jotka on päättäjien paikalla nyt, niin ne on huonoja. Koska ne ajattelee hyvin lyhytnäköisesti ja ei omaan enää pidemmälle. Joo, mutta jos nyt ei jutella siitä sen enempää, vaan jutellaan näistä muista. Eli mä oon laittanut tänne, että toi Englantihan teki nyt Brexitin. Ja mun listallani on tämä fixit edelleen. Niin meidän pitää tehdä. Eli me ollaan nyt nähty hyvä alku siihen, että sehän ei johtanutkaan oikeastaan katastrofiin. Ei siellä Englanti ole joutunut hirveäseen paniikkiin, eikä sen kauppa ole vähentynyt yhtään mitään. Päinvastoin siitä voi olla hyötyä, eli kun se pystyy nyt Venäjän kanssa kauppaan. Ja se on myös meille olisi niin kuin tärkeää, että tehtäisiin Venäjän kautta. Joo. Pikkulapsia uskotellaan joulupukilla ja aikuisia koronabuumilla. Joo, hyvin sanottu. Ja niin, tästä Venäjän kaupasta vielä niin, että kun se on meidän naapuri tuossa, niin se olisi meille tärkeää saada sinne se kauppa taas uudestaan vetämään. Mutta niin kauan kun me ollaan EU:ssa, niin se on ne pakotteet voimassa, niin eihän se ei toimi vaan. Me ei saada sinne vietyä niin paljon tavaraa kuin me haluttaisiin. Ja tehtyä sitä liikevaihtoa ja bisnestä. Ja nimenomaan saatua näitä valuuttatuloja. Eli viennistähän me eletään. Ja vienti tuo meille työllisyyttä. Kotimarkkinat ei vedä, vaan se on niin kuin ihan järjetöntä köyhyyttä ajatella, että kotimarkkinoilla pärjää. Ei pelkästään niillä ei pärjää. Me tarvitaan keskenään tekevät enemmän kauppaa kuin mitä tekevät meidän kautta. Niin se on tämä sairas piirre. Ja sitten lisäksi, että meillähän on isommat kuljetuskustannukset, kun me ollaan täällä reunassa. Keskiössä olevat tekevät keskenään kauppaa, voivat hyvin, tekevät tuottoa ja elävät sitten sillä. Saavat sitä kansantaloutta pyöritettyä oikein hyvin. Ja sitten on nämä kanssa nämä älyttömät säännökset, mitä EU:ssa on, silloin meillä ei olisi niitä. Meillä olisi oma vapaus. Eli EU se on mahdollisuus, mutta se on myös hyvin, hyvin iso este. Este kaikelle kaupankäynnille, tai ei kaikelle, mutta tietylle osalle. Niin kuin justiinsa Venäjän kaupalle, joka nyt jää meiltä puuttumaan.
Joo, ja sitten piti ottaa vielä tuohon Pekkaan kiinni, eli tähän Case Haavistoon. Niin mä en hyväksy sitä, mitä se teki. Eikä varmaan moni muukaan. Niin, kun sotakorvaukset tuli Suomen koneteollisuuden pohja ja kaikki on kohta myyty ulkomaan, niin kuin kaikki muukin. On myyty mineraalit, on myyty meidän kruununjalokuva Nokia, se on myyty ulkomaille. Ja kohta meiltä menee pohjavedetkin. Lyödään vaikka senttivetoon, niin niistä kohta käydään. No sehän on jo osittain myytykin. Siis ei ne pohjavedet, mutta vesiä on myyty, vesioikeuksia. Ja se on niin kuin ensimmäinen askel. Ja vesihän tulee olemaan vielä kultaa kalliimpaa, koska se on niin kuin elämisen perusta ja meillä on hyvä vesi. Kyllä ne saudit sen tietää. Ja monet muutkin kiinalaiset tietää. Ja moni muu valtio. Niin, palataan tähän Haavistoon vielä ja näihin ISIS-vaimoihin, mitä sieltä tuotiin. Niin, tai ISIS-lapset, kun nehän ei ollut lapsia. Meillä taas uskoteltiin, että ne on lapsia, näytettiin kuvia pikkulapsukaisista. Muutama niitä tuotiin näytiksi. Eli ne taisi olla ainoat, leirin ainoat pikkuvauvat. Ja no en mene sanomaan, että ainoat, mutta suurin osahan siellä oli aikuisia ihmisiä. Ja tämä on niin kuin varmaan se ISIS-vaimojen tänne tuontu, niin se on se ensimmäinen askel siihen, että sitten siellä on pulmusia. Ne on täysin terroristeja. Niin miksi me otetaan tänne niitä? Villi veikkaus, että 5 vuoden sisään täällä tapahtuu jotain järisyttävää. Kabum. Tuolla huudetaan islamia kaduilla ja mustat liput liehuu. No ei ehkä näin korrektisti, mutta kyllä se etenee. Se on semmoinen sairas käärme, myrkky. En halua sitä tänne. Ja sen takia mun mielestä meidän olisi pitänyt ottaa niitä. Eli siinä Haavisto teki ison virheen. Ja sitten se intohimo, että millä niitä on tänne roudata, että kun silloin kun mä kirjoitin Haavistolle tästä Mikkosesta. Parista muusta, niin ei tullut apua. Eiku Mikkonen, kun tämä, oliko se nyt tämä, hetkinen, nyt meni ajatus sekaisin. No joo, ei puhuta siitä, mutta kuitenkin niin, että kun mä pyysin apua, että saataisiin suomalainen pois sieltä Thaimaasta, niin ei tullut apua. Mutta nyt sitten kun nämä, että Johan on niin kuin kumma juttu, että en mä ymmärrä. Mutta kai se on sitä politiikkaa, mitä nämä vihreät tekee. Ja sitten, että Pekka päästiin vielä noin köykäisesti riman alitse, päästiin niin kuin vapauteen. Eli ihan syöttömäksi todettiin, ei ole tehnyt mitään väärää. No sanottiin ihan siellä, että se on tehnyt väärää, mutta ei mitään sanktioita. Ei tuommoinen heppu pitäisi olla meillä ulkoministerinä. Niin Mikkonenhan oli tämä, eikö se ollut tämä, jonka ne sitten tappoivat siellä Kajaani, kun missä se oli. No joo, siitä on niin pitkä aika, että nyt muisti pätkii pahasti, niin kuin aina monesti muutenkin, mutta. Tämä oli tämä kaveri, joka oli siellä, jota piti auttaa, niin Miika se oli joo. Se oli Miika Mustonen. No niin, nythän se tuli sieltä. Mä yritin auttaa ja mä sain yhteyden yhteen kansanedustajatuttuun, joka yritti auttaa. Mä kirjoitin myös Haavistolle, mutta Haavisto kirjoitti, että hän ei voi auttaa. Mulla on dokumentit tallella,
En niitä nyt tuo esille yhtään missään, mutta ne on tallella. Tämä on kirjeenvaihto Haaviston kanssa. Ja niin se on jännä, että kun suomalaista pitäisi auttaa, niin ei tullut apua, annettiin kuolla. Ja sitten haetaan terroristeja, haetaan sieltä sitten yksityiskoneella. Ja sieltä sitten on Skopjesta kanssa tullut tätä porukkaa. Ketä sieltä on tullut? Siitä ei ole mitään tietoa. Että ei ne varmaan kaikki ole ihan pelkkiä puhtaita duunareita, mitkä sieltä on tullut. Että kyllä sieltä on osa tätä GCN-porukkaa. Minulla on tämmöinen vankka uskomus, mutta sillähän ei ole faktapohjaa nyt sitten. Että en lähde siitä veikkaamaan sen enempää. Mutta kun heitä vain ilmoille. Että onko nyt Skopje tämä yksi reitti, minkä kautta tuodaan niitä GCM-sopimuksen velvoittamia ihmisiä tänne meille. Ja Salaa. Ja sitten oli tästä, mihin mä en ole kovin usein ottanut kantaa, tämän Trumpiin, niin se Trumpin ja Amerikan vaalihuijaus, niin mun mielestä se on törkeä. Mä olen edelleen sitä mieltä, että ne ei ole rehelliset vaalit. Ja mä toivon, että kun siellä on nyt ollut juttu siis silleen kovastikin, että Trump pystyy sille asialle jotain tekemään, että siellä on lakimiehet on niin kuin hoitamassa tätä hommaa ja että kyllä se siitä selkenee, niin mä toivon tosiaan, että näin tapahtuu. Toivon, että siellä nyt tehdään ne tarkistukset ja että kaikki menisi oikeudenmukaisesti. Että tulisi rehelliset vaalit. Mutta sehän ei kuulu niin kuin mun politiikkaan tämä Trumpi. Mä ihmettelen trumputusta, mutta mua vaan niin harmita, että tämmöinen henkilö, joka ajaa niin kuin oman kansan etua, niin sekin saadaan tuolleen laittomuuksilla pois vallasta. Vaikka eihän se vielä ole varmaa. Mikään ei ole varmaa ennen kuin se valta sitten luovutetaan. Ei välttämättä senkään jälkeen. Kyllä se voi olla, että se jatkaa sitten lakiteitse niin kuin projektia eteenpäin. Kuhan räpelsi. No täällä uutisoidaan ihan tämmöistä, niin kuin näet sieltä noista vastauksista, niin me ollaan puhuttu tässä ISIS-vaimoista ja Trumpista ja koronasta ja sitten tästä rokotteista ja maskeista ja tämmöistä kaikkea. Eli mitä tässä on niin kuin viime aikoina mediassa ollut, niin niitä mä oon ottanut tämän ylös paperille ja tämä on sitä melko samaa vanhaa, mitä mä oon aikaisemminkin tuonut esille. Mutta tietysti tulee aina jotain uutta. Joten siinähän oli kuhan räpelsin, niin siinä oli räpeltäjälle nyt sitten uutisia. Ja voit tietysti kysyä itsekin, niin kyllä mä vastaan. Niin kuin mä vastaan aina. Joo. No niin, joo, mä en oikeastaan nyt sitten, mun aiheet oikeastaan loppu tähän näin tällä kertaa, että viime viikollahan mä en pitänyt lähetystä, se niin silloinhan mä nukuin sitten, niin ei tullut tehtyä lähetystä, että pahoillani on siitä, mutta nyt taas tänään nyt sitten on, ja tähän näköjään onkin jo pidempi lähetys, on yli puoli tuntia tuossa rullannut, ja nämä yleensä nämä mun lähetykset on 15-20 minuuttia, mutta tämä nyt on näköjään harvinaisen pitkä jo. Mielellään mä lukisin teidän kysymyksiä ja vastaisin. Niitä saa aina heittää. Ja niin mun oli tarkoitus pitää sitten tämmönen vaalikaraoke. Mutta se nyt jäi vähän vielä mietityttämään. Eli mitäs mieltä ootte tämmöisestä ideasta? Eli että pitäisin tuommoisen vaalikaraoken. Eli meitä olisi tämmöinen porukka, joka kokoontuisi. Ja voisitte toivoa kappaleita. Ja sitten mulla oli semmoinen idea. Moikka Sirkkeli Sauri, sähän oot myöhään täällä liikenteessä, kun sä oot aina ensimmäisenä yleensä.
niin semmoinen hullu idea, että maksua vastaan, esimerkiksi vitosta vastaan, saisi yhden kappaleen. Eli toki lauletaan siellä sitä, mikä kivalta tuntuu, mutta sitten saisi osoittaa jollekin meistä, kuka siellä on mukana, niin sen kappaleen esimerkiksi vitosella. Se menisi mun vaalibudjettiin, koska mä tarviin nyt vaalirahoitusta. Eli ihan tämmöinen ruinoaminen nyt tässä, että please, please, please. Ja sitten tietenkin mä tuun avaamaan sen vaalitilin tossa, mutta siihen mä en luota kovin paljon. Et mun tavoite olisi tommonen. Jaha, sulla on hommia ollut, niin et ole ehtinyt aikaisemmin. Joo, se on ihan hyvä, että on ollut hommia, koska sieltä tulee rahaa silloin. Niin sitä niin, että koska mähän itse rahoitan nämä vaalini ja kukaan tue mua, niin mä toivon teiltä pieniä lahjoituksia. Ja mä tuun laittaa sen tilinumeron, mihin voi laittaa sitten. Ja tietysti voihan tänne superchattiinkin laittaa. Mutta superchattiin, niin sieltähän vie sitten aina tämä YouTube vie sen osasen, mutta no, onko sillä niin väliä? Kuka sen vie? Valtio sen vie loppujen lopuksi kuitenkin. Joo. Ja niin. Semmoinen villi. Mitäs tykkäätte tämmöistä villistä ideasta, että saisit toivoa kappaleita vitosella esimerkiksi? Ja sitten minä tai joku muu laulaisi sen kappaleen, mikä siellä toivotaan. Jaha, mylläri aloittaa. No aloittaa vaan. Sä voit mennä sen linjoille, jos tai sä voit pysyä tässä. Ihan miten vaan. Tai sitten vaikka viittä eri linjaa katsella, että jombailla siellä, täällä ja tuolla, mutta toisaalta niin mähän olen kohta lopettamassa, kun ei mulla oikein enää asiaa, mutta tätä mä haluaisin vielä kysyä, tätä vaalikaraokea, niin olisiko hyvä idea? Mikä ettei? Eli mitä mä edustan SKE:tä, Suomen Kansa Ensin. Auviselle, Juha Aivus Auviselle tiedoksi. Luulin, että kaikki, jotka tätä katselevat, niin tietää, että ja niillä jaha, Juntunen, joo. Hyvä idea, hyvä. Okei, kiitos kannustuksesta. Ja tämä tullaan toteuttamaan sitten. Mä en ole vielä aikataulua siihen miettinyt, mutta katsotaan nyt sitten miten se toteutetaan, että on tosi pikku idea ja mä oon puhunutkin siitä jo ja saanut puolittaisen hyväksynnän, mutta ei ole lyöty mitään lukkoa vielä. Ja tosiaan, niin kun puoluehan on niin pieni ja meillä ei ole mitään tämmöistä valtion tukea eikä mitään, koska me ei saada mitään vaalitukea muuta kuin yksityisiä lahjoituksia, niin puolue ei voi auttaa omia ehdokkaitansa. Ja että omalla pienellä rahalla mennään. Ja sehän voi olla tietysti, että ei tarvitse hirveätä panostusta, koska se riippuu siitä, että kuinka nämä rajoitukset tulee voimaan. Eli pystyykö pitämään esimerkiksi jotain vaalikiertuetta? Se on kysymysmerkki. Jos ihan A ja O, mutta mä en pysty täällä mun kanavallani, mutta tietysti olisi hyvä painattaa tuommoisia jotain omia vaaliflyereita. Ja mullahan on tuossa jo tehtynä nämä mun teesit. Ja mä meinaan sille, että kun se numero tulee, niin tai ehkä aikaisemminkin jo, niin mä lähden tuonne markkinoille, mitkä täällä on. Ja mä lähden jakamaan sitä mun omaa flyeria. Eli mä tulostan tietokoneelta tulostan tämän printin. Ja sitten mä didon sen näihin SKEn parempiin näihin vaaliflyereihin. Niin silloin siitä saa vähän kumpaakin noin niin kuin puolta esille. Eli siinä tulee SKE ja minä. Et kun SKEssä on tosiaan tämä sananvapaus, niin mulla on omat teesit, mitä mä ajan. Ja tietysti se noudattaa tätä suurta linjaa, mikä SKElla on. Mutta sen takia mä lähdin SKEhen. Että mä saan siellä luvan tehdä just siltä, mikä musta itseltä tuntuu. Että ei sanota, että meidän puolue
sanoo näin ja meidän puolue tekee näin, vaan se olen minä kun teen. Siinä on se vapaus. Siinä on sama kuin reformissa. Reformissa oli myös vapaus. Siellä ei kukaan kritisoinut. Ja siitä hyvä, mutta se oli vaan silleen, että kun se ei ollut puolue, niin en tiedä saadaanko nytkään, että teko meiltä edustajia enemmän, koska se olisi mun mielestä suotavaa tosiaan, että tätä Lahdistakin lähtisi SKN porukoista lähtisi vaaleihin, koska silloin me kerätään yleismassaan niitä ääniä, ja nehän ratkaisee. Et vaikea se on edelleen yksin päästä lävitse. Niin kuin mä koin sen viime kunnallisissa, mä oon miljoona kertaa jo todennut, että mä sain yli puolet enemmän kuin läpimennyt persu. Mutta koska mulla ei ollut sitä massaa siellä takana, niin niitä toisia ääniä, mitkä tulee sieltä sitten kertoimena puolueelta, niitä ei tullut. Ja silloin mä jään auttamattomasti rannalle. Ja voi olla, että mä jään nytkin ja mä epäilen, en tiedä, mutta epäilen, että mun kuntoni ei kestä enää sitten seuraaviin vaaleihin. Mut sen näyttää aika sitten, mutta nämä vaalit nyt mennään ainakin. Mä oon sen luvannut, että itteleni siis. Mä silloin 2015 joskus maininnut tämänkin. Lupasin itselleni, että niin kauan kuin jalat kantaa, niin kauan mä oon mukana. Taistelen Suomen puolesta ja suomalaisten puolesta. Ja sitähän mä oon tehnyt. Mä oon ollut tuolla tureilla ja toreilla paasaamassa. Ja nythän mä oon jättänyt sitten nämä vähän pienemmälle tästä nimenomaisesta syystä. Eli mustakin on tullut vähän tämmöinen sohvasoturi, mutta kyllä mä vielä meinaan mennä tuonne markkinoille ja siellä sitten tätä vaalityötä tehdä. Mutta, nämä on nämä puheet jäänyt tosiaan pienemmiksi, mutta ei siinä sen kummallisempaa. Mutta mä toivon, että tuutte moikkaamaan mua sitten, kun on nämä vaalikerhut. Eli se oli muistaakseni pari viikkoa ennen kuin on H-hetki, niin on nämä vaalikarkelut sitten täällä Lahdessa. Ja mä yritän saada järjestettyä teltan ja toripaikan. Kaikki nämä maksaa. Ja se menee omasta pussista. Mutta katsotaan nyt sitten, jos mä saisin jotain avustuksia jostain suunnasta. Vaikka chattiin, ei paha. Tai sitten kun mä avaan sen vaalitilin, niin sinne. Sinne sitten kilautettua jonkun roposen. Eli eihän se tarvitse olla iso summa, sanotaan vaikka eurokin, niin kun niitä euroja tulee 1000, niin se on 1000 euroa. Se on yksinkertaista matematiikkaa. Niin pienistä puroista, niistä ne koostuu. Tietysti saa olla isompiakin lahjoittajia, ne jotka tuntee, että mä ajan niiden asiaa ja tuntee mut hyväksi tyypiksi, niin ei olla niitä fyrkkiä. Tämä nyt on vähän tämmöistä pummaamista, mutta onko se paha? Mielestäni ei. Koska nehän tullaan lyhentämättömänä tekemään tähän. Mun täytyy julisteet painaa. Et onneksi mulla on noi pahvit on noista eduskuntavaaleista jäljellä. Ne taustapahvit, mä niihin voin liimailla. Ja mä oon saanut semmoisen yhden tarjouksen A6. Mutta se on liian pieni tommoseen. Mun täytyy kysyä vielä se isomman julisteen tarjousta, mikä sen hinta on. Se oli ihan kohtuullinen se A6, että se ei paljon kustantanut. Että sen pystyisi vaikka ihan tuosta noin vaan laittaa. Mutta nämä isommat, niin ne on tietysti kalliimpia, kun se joutuu sitten ne teetättämään ulkopuolisella taas, että sen painokoneet ei pysty niihin tuommoisiin, mitä nyt on sitten nämä isot, onko ne nyt metri kertaa, tai että metri 10 kertaa 60, joku tämmöinen ihme kokoiselle. Mä katsoin sen jo tuosta kerran netistä, mutta en mä muista enää. Joo, mutta jos me nyt tähän sitten lopetellaan, nyt tämä on 41 minuuttia vähän päälle pörrännyt, tämähän on aika superpitkä lähetys mun mittakaavalla, kun mä en yleensä pidä kuin aika pieniä lähetyksiä, lyhyitä ja ytimekkäitä, mutta tässä oli nämä asiat, tässä tuli vähän ylimääräistäkin, mikä mulle on paperilla tässä, mulla on täällä ranskalaisilla viivoilla vedettynä, että mistä meinaan puhua, ja tästä tuli tätä vaalihöpinää. Tulkaa moikkaamaan sitten tuonne Lahden torille silloin, kun on nämä vaalipäivät. Niin
katsotaan nyt sitten, että jos mulla ei ole varaa telttaa ostaa, niin sitten, sitten mä menen vaan sinne hengailemaan ja jakaa flaikkua. Se on tämä mun varasuunnitelma, suunnitelma B. Niinhän mä tein viime vaaleissakin, eli mä olin noissa, siis niissä kuntavaaleissa. Ei mulla ollut yhtään mitään jullaritaulua missään, eikä yhtään semmoista. Ja mä jäin vaan flaikkuu tuolla kaupan edessä ja sitten tai kauppojen. Mulla oli City Market ja sitten oli Lidlin edessä jaoin. Ja sitten mä kävin torilla kanssa silloin, kun oli markkinat. Mä kävin siellä jakamassa tämmöistä ihan pientä flaikkuu, missä oli nämä mun vaaliagendat. Eli nämä teesit. Ja mä tuun samalla kaavalla. Se oli hyvä, hyvin toimiva kaava. Ja sitten tietysti, okei, joo, mähän sain sille ujutettua mun poika ja lehtiä silloin, niin sain sinne lehtien väliin ujutettua oman mainoksen. Niin se meni siinä sivussa, mutta nythän mulla ei ole enää sitä mahdollisuutta. Mutta katsotaan, eiköhän tämä jostain, jollakin konstilla tästä selkeä. Äänestetään isänmaallisia. Et jos et äänestä minua, niin äänestäkää isänmaallisia jotakin. Ja eipä muuta kuin se on. Morjes.